Terve! Mitä kuuluu kaikille? Mulle kuuluu hyvä ja tässä tulee biisi. Maantiellä pitkin mennään vaan. Maantietä autolla ajetaan. Mun kaikusta skotterilla tällä hetkellä ajetaan. Maantiellä mennään on koko. Maantiellä pitkin ajetaan. Maantietä pitkin ajetaan. Maantietä pitkin ajetaan. Ja maantien kulkuja ollaan kulkuja. Maantietä pitkin ajetaan. Mutta vasta skootterilla olen 15-vuotias. Kun minä näin eksyneen kissan, minä nappasin sen minun koukkuuni. Tää on ihan huvittava juttu, mutta sitten kävi outosti. Minä otin kissan kiinni. Niin, kohta taas on sun vuoro. Laula, kyllä joo. Autolla ajetaan. Autolla ajetaan. Kohta ajetaan autolla. Täällä ajetaan autolla. Autolla. Okei, minun biisini oli siinä. Niin minunkin biisi. Tämä on kuule ihan mahtava. Njö.